No se on Tapio T. Sitten tietysti täällä taas terve. Tämän iltapäivän ohjelmassa on yhteislenkki Otson kanssa. Siitä onkin aikaa, kun me ollaan viimeksi yhdessä reenailtu. Otso on panostanut tuohon maratonjuoksuun ja pyöräilyharrastus on hänellä ollut pikkusen vähemmällä viime aikoina. Mutta hän aikoo tänä vuonna osallistua Pirkan yöpyöräilyyn ja ihan sillä meiningillä sitten meinattiin, että lähdetään ajamaan yhdessä ja hänkin pääsee vähän keräämään kilometrejä ennen kuin Pirkan yöpyöräilyyn starttaillaan. Tervetuloa meidän yhteislenkille. Mukavan säätilan se lykkäsi kyllä meidän yhteislenkille. Aurinko paistaa. Auringonpaiste kimaltelee tuolta joen pinnasta suoraan minun aurinkolaseihini. Asiat ei voisi olla paremmin. Vähän tuulista täällä on. Tää eihän tuo meitä haittaa. Veikkaan, että hän saapuu kohta tuosta suunnasta. Joo. Ajelimme tuosta Tapaninvainion ja Suutarinkylän kautta tänne Kehä Kolmosen kelveille. Käännymme tästä tuonne länteen päin ja sitten palaajamme takaisinpäin tuosta Helsingin pitäjän Kirkonkylän kautta. Tuosta muuten vasemmalle menee ihan mukava soratiereitti, nyt kun muistin tässä spiikkiä pitäessä, niin mennäänpä tätä kautta. Osa matkasta ainakin tuosta pikkutietä, mutta jossain kohti se sitten muuttuu semmoiseksi kärveliksi. Miten se pyörä kulkee? Miltä tuntuu ensimmäisen 6 kilometrin jälkeen? Kyllä tämä paremmin kulkee kuin Alepa-fillari. Niin, niin kuin sanoin tuossa, niin 10 minuutin keväthuolto, että ilmat renkaisiin. Taloyhtiön pyörävaraston jalkapumppu oli ihan kusinen. Eli oma semmonen pikku taskupumppu, niin sillä se jotenkin paremmin istui tuohon venttiiliin tällä kertaa ja sillä pumppasi heti. Kuulostaa hyvältä. Sen kävin heti aamupäivästä katsomassa, että kyllä tämä nyt ihan kulkee ja kiihtyy edelleen, niin sen jälkeen jäi aikaa sitten muuhun. Joo, sullahan oli semmonen hieno kauden aloitus eilen, kun itse siis olin siihen huoltoaseman kaupalle kulkurikympillä töiden jälkeen ja sä sitten otit Alepa-fillari jostakin nurkilta ja pyöräiltiin peräti mitähän 300 metriä samaa matkaa. Joo, kyllä se tuli se konsepti taas sisääajettua omalta osalta ja mitenkään systeemiä mainostamatta, niin ihan kelpo semmoisen spontaaniin ajeluun. Mikä siinä? Me saavumme Pyhän Laurin kirkolle. Päätettiin käydä täällä syömässä bannaania. Vanhalle pitäjälle. Kyllä. Ai että kuinka voikin kuukausi kulua nopeasti. Melkein kuukausi takaperin näiltä nurkilta starttailtiin Jarno ja Juhan kanssa tuonne Lööppari-reissulle silloin. On sitä kyllä hienoa reissua ja lenkkiä. Tähän vuoteen mahtunut. Pyöräilyvuosi hyvässä käynnissä, jos asian näin muotoilen. Laitetaan tuohon 2 autopaikkaa vihkipareille. Olisiko hyvä? Ralekki ja Focus ne yhteen soppii. Mittarit tauolla. Joo. 50 minuuttia tässä on jo itellä tullut. On se komiaa, kun on 2 pyörää siinä. Mies ja 2 pyörää, ei kun 2 miestä. Siinä meni 2 pyöräilijää
suunnilleen pohjoiseen suuntaan. Nyökkäsitte minulle, terveisiä takaisin. Niin oliko se Alepa-fillarointi todella sun ensimmäinen pyöräily tälle vuodelle? Kyllä. Ihan konkreettisesti. Mä arvostan niitä sun maratoni- ja puolimaratoni-urakoita. Kiitos. Niin kuin puhuttiin, niin siinä se tekemisen tahti on kuitenkin sykkeiden kannalta niin erilainen, kun vertaillaan juoksua ja pyöräilyä. Se on kovastikin erilaista. Juokseminen antaa vielä vähemmän anteeksi, jos yhtään maallista massaa on päässyt kehoon kertymään. Niin silloin varsinkin tuppaa vähän sykkeet näin kauden alussa herkemmin nousemaan kovasti. Kyllä ne siitä tasaa. Pyöräily on vaan, siinä on se oma helppoutensa, että kun tämä vaan saa esille ja lähtee rullailemaan, niin mieli kohenee ja sielu lepää. Pyöräily on myös armollinen tapa polttaa sitä maallista massaa. Viisaat sanoi, että ei enää tarvii hirviä lujaa huhkia menehenkään sitä jo kaloria pallaa. Niin, ja sitten se on tavallaan helppoa, että se on helppo pitää kevyenä ja siinä mielekkäästi kuitenkin aikaa vierähtää. Kyllä. Että ei ehkä niinku näitä repseleitä ja varsinkin pyörää varastosta tuu kaivettua niinku sen takia, että lähtisi ajamaan vaan joku 15 minuuttia. Joo. Tässä helposti toista tuntia vierähtää. Nyt on tosiaan joku vähän vajaa 9 kilsaa ehkä tähän tultu. Tarkoitus on jatkaa tuonne vanhan Tuusulantien mukaisesti tuonne Torpparinmäkeä kohti ja sieltä polkasta tuonne Näsinojan varteen, josta edelleen sitten takaisin Vantaajoki varteen ja siitä Haltialaan. Katso, jos siellä kävisi jotain hyvää ostamassa Pehtorista. Tämmönen miljöö täällä tänään. Kyllähän täällä kelepaa pyöräillä. 9 viikon päästä toivottavasti on hyvät yöpirkkatunnelmat. Olemme viimeistään matkalla Tampereelle silloin, ellei me ole jo asettuneet taloksi saunanlämmittäjän luokse Kangasalle. Terveisiä saunanlämmittäjä, jos videota katselet. Polte murolee yöhön on kova. Mä mietin, että viimeksi kun me ollaan pyörien päällä auto ja kamera on laulanut, se on ollut se Amerikan autotapahtuma. Sen verran modattiin tätä reittiä spontaanisti, ettei mentykään tuosta suoraan, vaan kierretään tätä jokigravelin kautta, jos näin asian muotoilisin. Se näissä lähiseutulenkeissä on kyllä kiva juttu, että helposti saa tehtyä tällaista vaihtelevan alustan ajelua. Nämä vaan melko möykkyisessä kunnossa talven jäljiltä. Tällä puolella jokea on kulkenut hiihtolatu. Eli tänne ei ollut pitkään aikaan mitään asiaa polkupyörällä. Vaan nopeasti se tuli tämä aika, että hiihtoladut hävisi johonkin. Melkein 13 kilsaa mittarissa. Tultiin ajahan tämä jokigravel nousu. Nousuhan on loiva, mutta jyrkkenee tuolla kun mennään tuonne mehtään sisälle. Sitä huomiota edelleen vahvistan näistä kisakunkuista, eli kontinentaalireiskingeistä, että kun alusta on vähän epätasainen, kuten vähän tämmönen möykkynen puistograveli, mä heti kyllä voisin väittää, että näissä on pehmeämpi kyyti kuin jos tässä olisi vanteille väännetty katorskiinit vastaavassa tilanteessa. Voisin sanoa, että ero on jopa huomattava. Epätasaisuus ei niin sanotusti hakkaa ranteille niin paljon.
Kuule muuten kylmäkö mennään mehtään? Tällä saattaa olla hevosia. Pimiäsäkö tänne ajettiin Juhan kanssa? Tuntui, että ei näe mitään. Pienet metsätaipaleet virkistävät. Oho, siellähän on lunta. Onneksi ei kovin paljon. Pääsemme kiertämään sen. Onko ensimmäiset lumet, jotka bongataan tällä reissulla? No meillä on kotipihassa vielä joku emäkasa, mutta varmaan käytännössä. Mites alamäessä, onko siinä? Ei juurikaan. Saattaapa olla. Siinä kai tuli muutama ekstra kilometri, kun tuolta joenvartta ja metsän läpi kierrettiin. Tämä on se risteys, jossa mä aina katson 5 kertaa joka suuntaan. Siitä muuten tulee kohta... Se on joo, tuo se paikka missä rysähti, siitä on kohta vuosi. Niin, justi on hiihtokelit loppunut ja täällä jo Paloheinän golfissa pistetään sadetta nurmikolle. Mä meinasin, että onko vielä jossakin tiiäksä latua jäljellä, niin kuin monesti on ollut tähän aikaan huhtikuusta tuolla mehtän nurkilla. Vielä se joku kilometrin pätkä, missä ahkerimmat ja reippaimmat vielä suksivat menemään. Niin, saa pian hiihtäjä golfpallon päähän. Joo. Ei tosi tänä vuonna. Ja näkee 2 pyöräilijän sijasta 4. Ajellaanpa huvikseen tätä kautta. Se oli silloin, kun sinä juoksit sen varmaan joku 30 lenkin kesällä, niin me menimme tästä. Joo, se oli joku 27. 27? Tai en mä muista ulkoa, mutta oli se nyt puolimaratoni, mikä siinä matkaa aikana. Niin Se on paljon. se oli sitä maratonharjoittelua. Sinne sisään pääseminen kestää jonkun aikaa. Ensinnäkin se, että malttaa, jos haluaa, niin jos semmoista haluaa reenata, niin ja matkoja nostaa hiljalleen. Kerrallaan ei oikein voi lähteä heittää hullun pitkiä lenkkejä. Se on pitkällinen projekti. Mutta että kyllä siinä mulla ainakin silloin pitää olla se kirkas tavoite, että sitä kohti jaksaa pitkäjänteisemmin mennä. Kyllä. Tämä nyt voisi tulla taas ehkä vähän semmonen moniottelijan kesä, että voi olla vähän monta eri juttua, kotijuoksupyöräilyä. Joo. Saatiinhan sitä vähän luntakin vielä. Todella on kyllä talven rippeitä nämä. Miten se Matelian nahka eli katorski niin pitää lumella? No tuo pitää mitenkään, se tuntuu aivan tuuliajolta. Mä vähän tiedostin tämän riskin, kun tälle taipaleelle lähettiin. Joo. Ja tämähän on aivan liukasta jäätä nyt. Taas taidon näytteitä.
Muistuu mieleen reissumme Corso MTB. Ajettiin se reitti silloin. Sä ajoit tuolla pyörällä. Allasi oli ne renkaat, jotka on mulla nyt tänään. Heitäpä sääennustus yöpirkkaan. Uskallatko veikata mitään? Kyllä mä sanon, että kirkas taivas koko yön. Pidetään tämä mielessä. 9 viikkoa, se on lyhyt aika. Joo, kyllä siihen pitää tämä treenata. Että vaikka on juossut ennen sitä, niin mä luulen, että puolimaratonille treeni menee aika semmoisella arkisella otteella. Että kunhan oot jalakasten liikkeellä. Vähän käy pölökäilemässä niin sanotusti. Niin sulla on nyt niinkö puolimaratonia tavoitteena ja sitten se yöpirkka. Joo, mutta se nyt on ehkä vähän puolimaratonin suhteen semmonen soitelleen olo, että ei niitä enää osaa jotenkin jännittää. Mä kyllä tiedän, että pitää harjoitella, että Joo. hyvällä maalla jaksaa ensin jälkeen maaliin. Mä luulen, että sun puolimaratoni on vähän sama kuin mun 200, että sä et osaa jännittää puoliskaan enkä minä 200, vaan molemmilla on niin näihin matkoihin semmonen oma rutiinitatsi. Vähänkö käy sitten ajamassa justiin kilometrejä vähän pohjalle tai hölkkäilemässä niin kuin sä teet, niin se menee sitten semmoisella omalla rentoudella. Pieni on vähän niin kuin mukana siinä jo. Se henkinen kanssa, siitä on haettu kuitenkin sen koko maratonin kautta, niin sen jälkeen ei jotenkin osaa ajatella enää sitä puolistaan niin pitkänä. Näinpä. Vaikka aina ne viimeiset kilometrit, niin on vähän työlämpiä sitten, koska se siihen matkaan tosiasiassa kuitenkin orientoituu semmoisella vauhdilla, että lopussa kuitenkin väsyttää. Ehkä se on sama juttu, kun mäkin oon ajanut 400, niin sitten 200 jotenkin suhteuttaa. Mutta mennäänpä siitä sitten asfalttia pitkin oikealle. Pian pääsemme kahville. Matkaa tulee melkein 20 kilometriä. Melkein ruttiiniksi käydä katsomassa aina Haltialassa pyörällä vieraillessa, onko täällä lehmut pihalla. Henkilökohtaisesti pidän itse tuosta, jolla on suurimmat nousukahvat. Tuo mustaturkkinen. Se täytyy olla vasikka tämä pienempi. Mitähän tuommoinen painaa, isoimmat? Että mitä semmonen maksaa? No se. Mä haluan ostaa. Mennäänkö kysyin tuota vanhan Pettorin kanssa, että mä haluan se, jolla ne isoimmat nousukahvat. Ne ylämaan karjat myytä. Joo. Paljonko on kappale hinta? Mitähän se muuten on? 10 000. Voi se olla. Joo. Tuommoinen parvekkeelle. Ei sitä 10 saa. Ei. Täytyy kertoa 1 000. Mukava haju. Alavieska haisee. Tulee mieleen oikeasti menneet ajat isovanhempien kanssa ja alavieska. Ja karjaa haju. Ei sitä mihinkään pääse. Se on tämä meidän poika sanonta, että aina kun haisee tämmönen navetta tai maaseutu tai lehmä, silloin haisee alavieska. Sillä viitataan lämpimästi muistelee isovanhempien elinkeinoon. Siinä on ollut hommaa. Maataloutta ja karjaa. Nyt on vähän semmonen viritely, että vaatii viitsimistä. Sitäkin jompikumpi hukkaa avaimet. Saadaan kahdestaan kantaa. Oli mulla auki, en mä et katsonut, mulla avaimet tallessa. Eikö? Muitakin murheita siinä vaiheessa. Niin. Anteeksi, onko teillä sivuleikkureita? Joo. Pitääkö pestä kädet? Se ihan hyvä. Tulee tuohon kaakaoon kerran mahtoon. Ei tarvitse. Yes. No niin, haluais kuiti. En tarvi, kiitos. Kiitoksia. Kiitos.
No niin, komiasti alkoholiton olut ja munkki sekä munkki ja kaakao. Se on komia, kun tuossa padassa pallaa aina tuli. Kylmemmät ilmat. Kiitos mielelläni. Tämä on vallan ystävällistä. Niin. Kiitos. Kypärä poisko syö? Niin. Lasit voi olla. Voiko? Häikki. Kilistelläänkö? Ei muuta kuin hyvää pullaa. Hyviä urheiluja. Ihan syömiseksi hän meni sitten. Se on oikein. Varpuset on kytiksellä tuolla puussa. Ne ei ole onneksi kovin häikäilemättömiä. Pelle, se on kello suomeksi. Joo, tuo on ollut miellyttävä kypärä kyllä tämä. Tämä, jonka päällä kamera nyt on. Mulla oli semmonen vähän niin kuin maastotyyppinen musta kypärä aikaisemmin. Siinä kolarissa tämmönen vastaava kolhiintui aika pahasti. Ostin sitten samanlaisen. Niin sulla oli uusi harrastus. Onhan tätä harrastettu jo pitkälti helmikuusta asti, mutta siinä on niin monta osa-aluetta tuossa musan nappuloinnissakin, että näistä skrätsäilyistä puhumattakaan. Sä oot pitkän matkan pyöräilijä, maratonari ja sitten vielä DJ. Joo. Huulihartisti. Tässähän niin voidaan todeta, että aivan loistavalla tatsilla mennään kyllä kesää kohti, kun reenataan tämmöisessä kevätillassa erittäin lempeillä PK-vauhdeilla ja sitten pidetään tämä evästys kunnossa. Ja letkuruokinnassa. Tai letkujuotto. Riippuu tietysti mitä juomarakossasi on. Täytyy siis vielä kerran sanoa, että tämmöisiä lenkkejä lisää. Joo, tänne pitää joskus tulla. Niin, ihan käymäänkin. No niin, yhteislenkkimme yhteisosuus alkaa olemaan takana päin. On aika yhteisten kiitosten. Ja kiitos kun olit mukana. Ja kiitos munkki kaakao-kombinaatiosta. Ole hyvä. Odottelen kovasti yöpirkkaa. Sinä vielä vähän fiksailet tangon asentoa ja suunnittelet bike fittiä. Niin sitä ollaan viimeisen päälle tikissä sitten 9 viikon päästä. Joo, ja ennen kaikkea sitä omaa fittiä tästä pitää kyllä rakennella. Tänään on tehty kuule sellaista PK-fittiä. Se on niin oikein. Mutta siis kaikin puolin on kyllä kevät mallilla, kun nyt näyttää, että ennen Espoo 200 mulla on täynnä 200. Hauskaa. Jatkatko kotiin joen tätä puolta vaikka toista? Selvä. Jatketaan lenkkeilyä. Mukavaa viikonloppua ja viikonvaihdetta. Heippa! Hyvää lenkkiseuraa. Mukava matka. Melkein 26 kilsaa. Ajoaika tunti 28 ja 22. Keskinopeus ajoajalta 17,57. Totaalilukema 174. Asiat on hyvin.
On mukavaa oikeastaan se, että itsessään pyöräilytapahtumiin valmistautuminen tuntuu jo pyöräilytapahtumalta. Jokainen ajettu lenkki on hyvä lenkki. Hyvässä seurassa. Otsolle kiitos. Mutta joo, hei, hyvä ystäväni, kiitos myös sinulle siitä, että sinä olet katsonut tämän videon. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi ja me nähdään taas takuvarmasti seuraavalla kerralla jossakin joskus. Ja kiitos kun olit mukana tällä minun ja Otson yhteislenkillä. Huhtikuun 14. päivä vuonna 2023. Niin jotta heippa!